Oni. Annikin ja Pennun ensi kohtaaminen. Vai onko hän tavannut täällä, kun Pentu on pesy välillä karkuun ovesta? Tiiä häntä. Esa ei nyt aina kävi kylässä. Mä hain kamera just sen takia, kun nää juoksee kauheasti ja nyt ne ei kauheasti juoksekaan. Mut on tossa nyt vähän toimintaa sitten. No niin. Kurkur. Niin. Kuulin, kun Helmi aamulla kommentoi, että toi toinen kissa teki voltin. It's almost...